Hei! Tiesitkö, että kanta-asiakkuuden yhdistäminen maksukorttiin tuottaa enemmän asiakasdataa ja liikevaihtoa? Tässä tehokurssi siitä, miten onnistut. Nykyisessä nopeatempoisessa maailmassa sinun on välttämätöntä tuntea asiakkaasi. Kivijalkakaupoissa haasteena on asiakkaiden tunnistaminen asiakkaiden ostotietojen saamiseksi. Receipt Hero ja CustoBar tarjoavat sinulle keinon viedä asiakkaiden tunnistaminen ja markkinoinnin automaatio uusille leveleille. Receipt Heron avulla asiakkaasi maksukorteista tulee kanta-asiakaskortteja. Asiakkaan tarvitsee vain tehdä maksu tavallisella maksukortilla. Korttitietojen avulla asiakas tunnistetaan ja digitaalinen kuitti toimitetaan automaattisesti joko Receipt Heroon tai kauppiaan omaan sovellukseen. Jos asiakas maksaa käteisellä, käytetään QR-koodia. Koodi tunnistaa asiakkaan välittömästi, suorittaa tapahtuman ja toimittaa siitä digitaalisen kuitin. Kun maksu on tallentunut, tieto ostosta välitetään CustoBariin ja linkitetään oikeaan asiakasprofiiliin reaaliajassa. Kauppiaana saat 360 asteen näkymän ja käsityksen asiakkaasi ostokäyttäytymisestä, siitä riippumatta tehdäänkö ostot verkossa vai kivijalassa. Asiakasdatan avulla voit tehdä tarkkaan kohdennettuja sähköposti- ja tekstiviestikampanjoita. Kampanjan käynnistämisen jälkeen voit seurata sen tuloksia reaaliajassa. Sen lisäksi, että tiedät kuinka moni asiakas osti kampanjan perusteella, näet verkkokauppaostojen lisäksi ostot myymäläkohtaisesti. CustoBarissa olevien markkinoinnin automaatiotyökalujen avulla voit nyt maksimoida myynnin ja markkinoinnin toimenpiteet. Voit esimerkiksi lähettää tarkkaan kohdennettua viestintää asiakkaille, kuten vinkkejä heille sopivista tuotteista oston jälkeen. Receipt Heron ja CustoBarin ansiosta asiakasdatasi on ajan tasalla. Palvelu voidaan aktivoida heti. Ota yhteyttä.